Siinä uutta limua tässä. Maistuvilla pähkästä nyt tehdään uusi limu. Ei muumi limua. Isopa rittata nyt on tullu. Ja tää on... nyt tää on muumi limu ja tää on metsämansikka. Ja mitä metsämansikka muumi limu maistuu? Tää on iso pilli, tää on pullo, kuule pieni on enempiä. Tää on 1,5 litraa. Maisena pakki katsoa. Haisee aika. Haju. En voi sanoa tälle antaa niitä avausanaa. Ammosana mä antais tälle 3-5. Ei oo niin hyvä. Kohta järpiskuu päivä palas. Eli järpiskuu antaa tähän avaa. Täällä mutta ei oo hyvä, mutta kyllä hinta täällä on noin 3 €. Löytyy K-Market, löytyy K-Marketta. Aikin minä ostin tämän. Mä en tiedä mitä muun kaupasta löytyy. Mutta soitelen maistaa eni makuja. Mulla on eni makuja täällä, koska mä enin tuosta. Mä ostan jotkut näitä. Näitä vielä tehdään uusi. Tehdään ostaa eni makuja, tehdään tietysti uutta. Mutta tää on nyt tää ehti, tämä on maistettu. Niin tää ei ihan niin hyvää, mutta muun nimu. Metsämansikka. Ja 3-5 annan tää arhaa. Kohta tää ei niin hyvä ollu, mutta suosittelen, että jos lapsi tykkää tästä, niin se on lapsi ok. Meidän ei keikki käydä tässä hirveen. Ei jakkoa tuo niinku. Joka on kannan mitä jakkoa, mutta joka on tuo ajan poliisi. Eikä muu meni mukaan. Eli ei jakkoa. Järvisiskuus kiittää tästä taas teitä. Ja saa nähdä uudelta vilopähkiä sieltä. Nähdään, mitä ei kuvataa. Mut kaikille hyvää viikonloppua kaikille. Nähdään taas. Moi moi!